Asikainen, takkosohjaajana Sari Asikainen, Juvan urheiluautoilija, Ford Escort RS2000 alla. Saavutuksi listattu joitakin voittoja, tavoitteena totta kai mestaruus, yhteistyökumppaneena Seppo Narinen Oy ja RVI Kisara. Ja Asikainenhan johtaa sarjaa tällä hetkellä, että ei mestaruus, kuin... mestaruus tavoitteena, eikä yhtään kyllä mahdoton, koska 84 pistettä ovat keränneet tällä kaudella. Ja siellä sitten niskan takana kuitenkin Christer Sjöl on sitten vaanimassa vain 5 pisteen päässä. Mielenkiintoinen nähdä, että miten tässä nyt sitten mestaruustaistossa tulee käymään. F-rallisarjan osakilpailujahan ajetaan sitten Heinolan jälkeen enää Laihia-ralli sitten tuolla parin viikon päästä Laihialla. Ja kakkosena matkaa tänään lähtee Christer Sjölund, pisteessä siis myös toisena. Kakkosohjaajana Esa Vanhala, molemmat Torimattila urheiluautoilijoista. Toyota Corolla GT:llä lähdetään tavoittelemaan sarjan piikkipaikkaa. Tavoitteena heillä täydet pisteet yhteistyökumppaneina muun muassa Top Building, Killen Autokorjaamo ja Louhinta Asset. Ja kuten sanottua, niin ainoastaan 5 pisteen päässä on Sjölund Asikaisesta, jotenka tämä Heinolan Jari-Pekka Ralli saattaa muuttaa sitten tuolla sarjassa pistetilannetta ja järjestystä ihan uuden malliseksi. Ja kutkuttavaa sarjatilannetta lähtee myös omalla tavallaan hämmentämään Petri Vihervuori, kakkosohjaajana Jarno Manner-Tie, Orimattilan urheiluautoilijoista, Ford Escort RS2000 alla. He ovat siis sarjassa tällä hetkellä kolmantena. Ja tavoitteessa heillä on, että katsotaan mihin vauhti tänään riittää. Ja tää on mielenkiintoinen tilanne, tosissaan ovat kolmantena ja ainoastaan 7 pistettä sitten Sjölundista. Elikkä siinä nyt sitten saman firman miehet, niin sanotusti Sjölund, Vihervuori, pistetaulukossa peräkkäin. Yhteistyökumppaneena Vihervuorella VRA Star, Trailerin keskus, Kumi Apu, Power Byte, Simo Köyrinen, Mikko Solkio ja Pekka Kyöstilä. Seuraavana matkan lähtee Tomi Mäkinen, Vievestuoren urheiluautoilija, kakkosohjaajana Janne Heinonen, Toivakan autoreilukerho on 3.240 alla. Yhteistyökumppanina heillä Koivulan Savu Kala, tavoitteena luokkavoitto. Volvo 240 itse muistan, että tehneeni parikin reissua Ruotsiin 80-luvulla takapenkillä. Mites meni? Hyvin meni, takaisin tultiin. Ja nämä kaverit ei kyllä 240 varmaan ihan lomamatkalle ole menossa, että eiköhän siinä rapa lennettä. Mutta toivottavasti myöskin Mäkinen Heinonen tulevat nyt sitten turvallisesti reikin takaisin. Turvallisia kilometrejä ja pysykää ojista pois. Yhteistyökumppaneista vielä mainittakaa pintakäsittelyasennus Matikainen ja Navetta Racing. Seuraavana matkaa starttaa Jussi Nordberg numerolla 5. Rauman urheiluautoilijat on seura ja kakkosohjaajana Sami Myyri Maa Nurmijärven urheiluautoilija BMW F3:lla. Saavutuksessa paljon hyviä sijoituksia ennen kilpailuista, tavoitteena ei lasseilla. Mitä ikinä nyt sitten Nordberg Myyrinmaalta nämä meinaavatkaan, mutta lasseilla ei matkailun varrella kuitenkaan. Romukilotus.fi, Maamyyrä Oy, heidän matkaansa tukemassa. Seuraavan matkan numerolla 6 Juha-Pekka Suuronen, Hansamme urheiluautoilijat, kakkosohjaajana samasta seurasta Miika Leinonen. Toyota Starletilla lähdetään tavoittelemaan luokassa voittoa tänään. Yhteistyökumppaneina EMK Tuotanto, Metsätyö, Veljekset Oksanen Ky,
toiminimi Tero Venäläinen, Speed Factory, Murtoisten autokorjaamo ja Mur-U-A. Viisi erikoiskoetta tänään sitten ajetaan. Pituudet ovat 10 kilometriä, 10 kilometriä, 15 kilometriä, 14,5 kilometriä ja noin 12 kilometriä. Jotenka aika samanmittaisia pätkiä kaiken kaikkiaan. Ja melkeinpä voisi sanoa, että yksikään näistä pikiksistä nyt ei nouse erityiseen ratkaisuasemaan. Tärkeitä kaikki. Seuraavana numerolla 8 starttaa Mikko Kilpiä, Lappeenrannan Rally Team. Kakkoskuskina Tomi Tikanmäki. Volvo 240 lähdetään tavoittelemaan voittoa tänään. Saavutuksia on tullut vaihtelevasti ja tavoitteena ehjällä ajolla maaliin, ja se on aina hyvä tavoite tuo. Yhteistyökumppaneina kuljetuskilpiä, MMK Power ja MMK Kuljetus. Ja sitten numerolla 9 matkaan lähtee Mika Kaapu, Hämeenkylän urheiluautoilija, kakkoskuljettajana Pasi Kalliomäki, VR Racing ja Toyota Starletilla startataan. Ja tavoitteena tulla maaliin, ja varmaankin aika moni autokunta pystyy allekirjoittamaan tuon saman tavoitteen. Saavutuksia on ja ei. Saas nähdä, minkälaisia saavutuksia tulee nyt sitten tänään. Tavoitetta tukemassa yhteistyökumppanit Öljypiste, Autolammin sivu, Alisen pizzeria, Metallityö, Hildeen, MH Service, Kivityö, Tiihonen, Oskutek, Salomäen tila, Jussinahan tila ja paljon muita. Paljon muita! Ja seuraavana numerolla 10 starttaa Mika Ruohio, Lappeenrannan urheiluautoilija ja samasta seurasta kakkoskuljettaja Jere Nurmela, Honda Civic Type RL. Tavoitteena pitää hauskaa ja nauttia rallin huumasta. No niinhän meillä kaikilla, niinhän meillä kaikilla. Ja toivottavasti Ruohio ja Nurmela matkan varrella nyt sitten tuon rallin huuman saavat kokea. Heidän matkansa tukemassa Kesämäen leipomo, Lauritsalan rengas, T-Partti, Nokonen, kuormansa kuljetus Toivari, lvtarroja.com, LH kuljetus ja Juvolan auto. Ja sitten numerolla 11 starttaa Jonni Ruottunen, Lempäälän urheiluautoilijat ja kakkoskuskina Jouni Leppälahti, European Speed and Rally Club, Volvo 240 alla. Ja kuulemma saavutuksena on muutamia pölykeräjiä. Mitä tuo nyt sitten tarkoittaa? Onko tavaran palkintoja tullut ralleista? Todennäköisesti. Taikka sitten pyttyjä, kunhan ei tänään tulisi ryttyjä. Heidän matkaansa tukemassa äijä Verhoomo Sorsa, Hämeen asennusauto, maalaamo S. Nyström, Kuhmo Tires, rallirenkaat.fi, Taksi Teromäki, Betoni Heleen Oy ja paljon muita. Seuraavana numerolla 13 Toni Koskela ja kakkoskuskina Miikka Jauhiainen, Hyvinkään urheiluautoilija. Alla Toyota Starlet. Yhteistyökumppaneina Pelti Expert Oy, Hard Day Service, Lucky Style teippaukset. Hyvän näköiset teippaukset on kyllä.
seuraavana numerolla 14 Tuomas Välillä, Tervakoskelin urheiluautoilijat, kakkoskuskina Mikko Kukkonen, Riihimäen urheiluautoilijat, Opel Astra FGS 16 Venttiiliä. Tavoitteena ehdä kilpailu ja hyvä tulos. Yhteistyökumppaneena Kalkan tila, Invel Oy, Jasi Oy, Puhannes Paja, Rasilan Aushire, kauppamiehen Kaltainen, maamies Jukka, J.S. Perttula, Adrogit ja R. Lauttamus. Ja seuraavana numerolla 15, Timo Tasanko. Laihian urheiluautoilijat. Kakkoskuljettajana Petri Vatoranta. Kristiinan seudun urheiluautoja Ford Escort RS2000. Parhaana saavutuksena aikoinaan junioreiden yleiskisan voitto, tavoitteena tänään maaliin ja neljäs luokassa vähintään. Siihen saa kuulemaan kyllä ajaa tosissaan. No eikös täällä tosissaan on tultu ajamaankin. Rakennus Future autobonus ja Petrin Lohi muun muassa heidän matkaansa tukemassa. Sitten numerolla 16 matkaan starttaa Toni Velling, kakkoskuljettajana Toni Kinni. Orimattilan urheiluautoilijoista Ford Escort MK2 on tällä kertaa alla. Saavutuksissa ruttusta peltiä ja haljenneita pakkeleita. Tavoitteena olla luokan viimeisiä, mutta maaliin pitää kuulemma päästä. Ei peltitöitä enää tänä vuonna. Siinä tavoitetta. Yhteistyökumppanina Kumi Apu Oy. Metallityö J. Orava, maatalousekspertti Timo Peltonen. Pistäkää numero muistiin, numero 16. Katsotaan sitten puoli viiden aikoihin. Täällä heillä on torilla, kun auto maaliin palalle, että onko peltityötä tulossa vaiko eikö? Ja numerolla 17 matkaa starttaa Lahden urheiluautoilijoiden Tuomas Palmi, kakkoskuljettajana Niko Beriström. BMW 323 Ti Compact, melko kompaktin oloinkaan kärry. On erittäin kompakti, ja kun heiltä on kysytty saavutuksia, niin vastaus on. Tämä tarkoittaa sitä, että myös hevosvoimat ovat kompaktissa muodossa tässä autossa. Autoja lähdetään siis matkaan tästä Heinolan torilta minuutin välein tuollaiset puoli tuntia matkaa starttaa noin 140. Ja sitten numerolla 18 matkaa starttaa Janne Lindberg, kakkoskuljettajana Harri Ruokonen, Tervakosken urheiluautoilija. Volkswagen Golf GTI 16 venttiiliä 2.0. Ja kuulemma jotain saavutuksia on joskus saavutettu, mutta tavoitteena tänään pitää hauskaa ja olla tekemättä vaihtomissejä. Yhteistyökumppaneina Top Testing Futur Soft ja Aimo Web. Seuraavana numerolla 19 matkan lähtee Petteri Paavilainen, MHJ Racing Team ry, kakkoskuljettajana Sanna Karppinen, Keski-Karjalan urheiluautoilijat, Opel Kadett GSI 16 venttiiliä alla. Tavoitteeksi on laitettu rohkeasti palkintosia. Sitä lähdetään nyt sitten reitin varrelle metsästämään. Ja 7. kerta Jari-Pekka rallissa heillä plakkarissa tänään, joten ei muuta kuin kiitoksia siitä, että olette näin monena vuonna mukana olleet ja nähdään jälleen ensi vuonna. Mutta hoidetaan nyt tämä kisa ensin alta pois. Paavilaisen ja Karppilaisen yhteistyökumppaneina L. Martikainen, Seppälän Marjatila ja Korjaamo Varis.
Seuraavana matka lähtee Urjalan urheiluautoilijoiden Juha Hämäläinen kakkoskuljettajana. Marko Oksanen Uuraisten urheiluautoilijoista. Polko 240 on tänään neljällä kumipyörällä alla. Tavoitteena maaliin pääsy. Lyhyesti ja ytimekkäästi. Seuraavana numerolla 21 lähtee Antti Aaltonen kakkoskuljettajana Teppo Söderström, Hyvinkään urheiluautoilija. Opel Astra FGS 16 venttiiliä alla. Saavutuksessa ei kuulemma kummoisia vielä ennen tätä rallia ole, ja tavoitteena päästä tänään maaliin yhteistyökumppaneena muun muassa Alumiinihitsaus Laine, EV Graphics ja Print Store. Numerolla 22 matkaan lähtee Jari Lempiäinen kakkoskuljettajana Pasi Valtonen Mikkelin urheiluautoilijoista. Volvo 242 luotetaan tässäkin parissa. Saavutuksena yleisen luokkaan nousu vuosien saatossa, niin kyseessä nyt ei heille ensimmäinen kisa yleisessä luokassa. Ja ei sen suurempia tavoitteita tälle päivälle. Yhteistyökumppaneina Arelahti Oy, kuljetus J.P. Valtonen, Neste. Puumala vuossa. Seuraavana numerolla 23 matka lähtee Mimmo Linteen Espoo Motorsport Club ry:stä ja kakkoskuljettajana Mikkelin urheiluautoilijoista Kari Kemppinen BMW M3:lla. Kyllähän nämä lähtiessä nämä pirssit, nämähän on oikein viimeisen päälle laitettuja ja ei ole ryttyjä, autot puhtaana. Kuljettajilla silmät kirkkaana, mutta huomattavasti väsyneempänä sekä autot että kuljettajat tulevat sitten reitiltä takaisin. Se on kyllä rankka päivä. 5 EK:ta kun kiristellään läpi. Seuraavana numerolla 24 Jaakko Ollikkala. Pohjankyrän urheiluautoilijat kakkoskuljettajana Mikko Heikkilä. Laihian urheiluautoilijat Toyota Corolla GT:llä lähdetään tavoittelemaan ilmeisesti luokkavoittoa tänään. No ei vaiteskaan. Aika vaatimattomat ovat tavoitteet, mutta uskon, että näihin tavoitteisiin päästään. Nimittäin tavoitteena on ennen aamulehteä päästä kotiin. Yhteistyökumppaneina muun muassa Scansolon Matti Myllymäki Oy ja Rengas Mesta. Ja numerolla 25 matkaa starttaa Juha Paavilainen MHJ Racing Team ry:stä ja kakkosohjaajana Mika Lassila. Imatran urheiluautoilijat BMW M3:lla lähdetään liikkeelle. Heillä yhteistyökumppaneina muun muassa BLC Turva, Syncologistics, SV-lasitus, JHL-osasto 562 RT Motorsport. Seuraavana numerolla 26 matkan lähtee Markus Hellström
kakkosohjaajana Tapio Järvi, Salon urheiluautoilijasta molemmat. Volvo 240, mitä se tarkoittaa? Viime vuonna muuten 12 luottelua kannaessa sarja kakkosia. Ja tavoitteena nostaa viime vuotista sarjasijoitusta yhdellä pykälällä, eli korkein jakkara. Korkein jakkara on tavoitteena. Heillä yhteistyökumppaneina muun muassa Rengas Salo S-katsastus, Energiatalo Järvi ja Korra Keitti. Numerolla 27 matkaan starttaa Marko Haapsaari MHJ Racing-tiimistä. Kakkoskuljettajana Janne Pasenius Valkealan urheiluautoilija BMW M3:lla lähdetään. Yhteistyökumppanina Tuulilasi 123 KVL sähköasennus Anjelan kosken varaosa. Numerolla 28 matkaan lähtee Niko Patajoki Teiskon urheiluautoilijat. Kakkoskuljettajana Samu Baaleri Tampereen urheiluautoilijat. Ford Escort RS2000 alla. Numerolla 29 matkaan starttaa Antti Hakulinen. Rantasalmen urheiluautoilijoista ja kakkoskuskina Ari Kuisma Valkeakosken Toijalan seuran urheiluautoilijoita Renault Cliolla tartutaan liikkeelle. Saavutuksesta mainittakoon vaihtelevaa menestystä rallista sekä rallisprintistä yhteistyökumppaneena Pilkolla Rantasalmen lehti, Rantasalmen varrakin on suorakontti Huppunen, kuljetusliike Lasa Oy, Pesujumala.fi, 6 Hukkala, Metsikö Räisänen Oy, Parturi Kampaamo, Titanic, Kaivikonen, Työ, Rauno Hakulinen, AD, Rantahuolto, Valvollinen, Kuljetus, Nupponen, Kokupimpa.fi, Rantasalmen urheiluautolle, Voikoski, Konepalvelu.fi, Jukotek, Jussi Pesonen, Rantasalmen ympäristöhuolto, Linnan, Rengan, Sautapesulla, JJK, Fix, Tarvikasop.fi ja SMT Motors. Siellä kuulosti aivan kaupalta. No oli niin hyvin kirjoitettu kuule yhteistyökumppanit tänne kuuluttajatietolomakkeeseen, että ajattelin kiittää Hakulista ja Kuismaa lukemalla ne kaikki. Se on hienoa. Seuraavana numerolla 31 starttaa Anssi Valkonen Autoliitto Härmän osasto ja kakkoskuskina Jani Puhto Lapuan urheiluautoilija BMW M3:lla. Tavoitteena yleiskilpailun voitto saavutuksissa Pyttöjä ja Ryttöjä. Yhteistyökumppanina kuljetusliike Transharma Oy, Expert Kauhava, kuljetusliike Leimola ynnä muita ynnä muita. No niin, täällä on varsinainen Tivoli. Transharman pojat otti kyllä yleisön ihan saman tien. Sitten seuraavana numerolla 32 matkan lähtee Timo Paananen. Salon urheiluautoilijoista kakkoskuljettajana Turo Lehtonen THU Team ry. Ford Escort RS2000. Tavoitteena maalin pääsy ja kärryn vaihto. Siellä oli muuten noita peräkärryjä oli myynnissä siellä kilpailukeskuksessa, että onnistuneen varmaan. Yhteistyökumppaneissa ihan tuolla Oy. Turun teollisuushuolto, Idea Machine, kuljetusliike Haavisto, Perniön Kebab. Hyvää ja mukavaa rallipäivää kaikille toivottavat Paananen Lehtonen. Kiitos samoin. Tuo tosiaan tuolla kilpailukeskuksella, tuolla koulutuskeskus Alpauksella ja ammattikoululla siellä on kaikenlaista myyntiä myös. Sinne vaan tutustumaan rallipenkkeihin, kypäriin ja muihin asioihin, mikäli semmoinen kiinnostaa. Numerolla 33 matkaan lähtee Timo Ruusten, Lahden urheiluautoilijat ja samasta seurasta kakkosohjaajana Antti Kemmo, Volvo 240. Tavoitteena maaliin pääsy. Saavutukset tähän asti ovat olleet kuulemma vähäisiä, mutta yksi päivä ja yksi Jari-Pekka ralli kaiken muuttaa voi. Yhteistyökumppaneina muun muassa Nisulan maan siirto, Päijät-Hämeen AD-autohuolto, Lahden MP Service.
TT-teippi, kuljetus Risto Salomaa ja ML-uudistuspalvelu. Sitten numerolla 34 matkaan lähtee Hannu Leinonen, Mäntsälän moottorikerho, kakkoskuskina Tomi Vinkkinen, Haminan seudun urheiluautoilijat, autona Toyota Altezza RS200. Tavoitteena heillä ehjä kilpailu saavutuksessa listattuna Suomen Cupin luokkakilpailun vitossarjan kakkonen vuodelta 2018 yhteistyökumppaneina. Vianor, automaalaus Antti Hämäläinen, Exide Technologies, Lexus Kaivoksella, Remax Hannu Savolainen ja Mainos Aho. Matkaan starttaa Mikko Lauhasmaa, Etelä-Pohjanmaan urheiluautoilijat ja kakkoskuskina Tuomas Töyry, autourheilukerho Jämsän äijät ry, Ford Escort RS2000. Tavoitteena maaliin pääsy ehjänä, mutta kovaa. Ja mä uskon, että tänään menee hyvin, nimittäin saavutuksessa yleensä heillä on talvella mennyt huonosti, kesällä paremmin. Niin jos me nyt sitten laskettaisiin tämä jäikkarallikin vielä kesäkauteen, niin tänään voisi mennä sitten paremmin. Yhteistyökumppaneina rakennuspalvelu Töyry ja kuljetusliike E. Laurila. Numerolla 36 matkaan lähtee Jarkko Ojala, Valkealan urheiluautoilijat, kakkoskuskina samasta seurasta Jukka Pasenius, BMW M3. Yhteistyökumppaneena rakennuspalvelu J. Ojala, Ahabest Oy, Talohu Oy, Raklux.fi, Pintur Oy ja Sivisalon auto. Numerolla 37 matkan starttaa Ilmo Larjo, Hyvinkään urheiluautoilijoista ja kakkoskuljettajana Arto Sirkkoma, Kausijärven urheiluautoilijat, BMW M3 on tässä alla. Samuli Nevä, Paimion urheiluautoilijat, kakkoskuljettajana Juha Kivimäki, Tampereen urheiluautoilijat, Toyota Corolla GT:llä liikkeelle. Ja pääsevät liikkeelle, koska heillä on yhteistyökumppaneita muun muassa GAC, LVI, Kallio Oy ja Michelin. Jari Kilman, Lammin urheiluautoilijat, kakkoskuljettajana Jaakko Jäntti, Rovaniemen urheiluautoilijat, BMW M3. Tavoitteena päästä 143 sakkiin Heinolassa. Se on nyt siinä ja siinä, mutta katsotaan kuin käy. Ja näyttäjä on kuitenkin nimittäin Eukonkannon piirimestaruus vuodelta 2003, vai oliko toi piirimestaruuskisoissa kakkossia. No yhtä kaikki siellä ihan niinku podiumilla. Ja Koillismaan lohko, Susukart 9 yli 100 kilosissa, jotenka näillä näytöillä nyt sitten Jari-Pekka Hannes reitillä tukee heidän matkaansa. Seuraavana numerolla 40.
nimeltä Ari-Pekka Koivisto. Ylitornion urheiluautoilijat kakkoskuljettajana. Ari-Pekka Hautanen, Järviseudun urheiluautoilijat, BMW M3:lla lähdetään liikkeelle. Yhteistyökumppaneina Konecranesi ja truckipiikit.fi. Saavutuksia on, tavoitteita on, muuta mainittavaa ei. On kiva, että selkeät vastaukset näihin esitettyihin kysymyksiin. Seuraavana numerolla 41, Henrik Overola, Haminan seudun urheiluautoilija ja kakkosohjaajana Sami Rufors, Mäntyharjun moottorikerho BMW M3 on alla. Ja liikkuu korttimiehiä, nimittäin tavoitteena tänään sekoittaa pakkaa. Yhteistyökumppaneina Minnika, Uutela Service, Vehtalahden jätekuljetus ja SK Hitsaus. Pojat on selkeästi korttimiehiä. Pakkaa on tarkoitus sekoitella. Kuhan ei mene pakki sekas. Numerolla 42 matkaa lähtee Kim Forsgren, Mäntsälän moottorikerho, kakkosohjaajana Matias Peippo, Kyrön seudun urheiluautoilija. Toyota Starlet on alla heillä. Tavoitteena on voittaa aiemmin matkaan startannut Nevä. Ja saavutuksena tänä vuonna, kun on maali nähty, niin luokkavoitto on kuulemma tullut. Seuraavana numerolla 43 matkaan starttaa Henri Aaltomaa, Mäntsälän moottorikerho. Kakkosohjaajana Jarno Junnila, Rantasalmen urheiluautoilija. Opel Astra FGC 16 venttiillä. Yhteistyökumppaneitakin on. Parro-yhtiö, Tuudenmaan peltityö. Auto Arita, Rival Group, Porvoon mikrokulma. Tokmanni, Uudenmaan pultti. Numerolla 44 matkaan lähtee Mikko Lindberg, Sipoon autokerho, Sipoon Automobile Club ja samasta seurasta Matias Myllynen, Honda Civic Type R. Tavoitteena heilläkin maaliin pääsy. Yhteistyökumppaneina Porvon autopalvelu, Porvoon Euromaster ja huoltopalvelu J. Holmberg. Numerolla 45 Teemu Mäkelä, MHJ Racing Team ja kakkoskuljettajana Jussi Lementtilä, Haminan seudun urheiluautoilijat, BMW M3 on alla heillä. Ja heillä muuten tämä Järvi-Pekka-ralli on vuoden eka rallin mahdollisimman nopeasti olisi maaliin tarkoitus päästä, ja jos mahdollisimman nopeasti pääsee, niin silloinhan yleensä tuloksenkin pitäisi olla ihan mainio. Yhteistyökumppaneina Leipomo Pakkala, Moto Peltola. Seuraavana numerolla 46 matkaan starttaa Max Karhapää, Lakeuden urheiluautoilijat. Kakkosohjaajana Mikko Kaikkonen, Yläkemijoen urheiluautoilijat. Honda Civic Type R:llä. Tavoitteena maaliin selviytyminen ja yhteistyökumppanina MSP Event Oy. Numerolla 47 matkaan lähtee Janne Hakulinen, kakkosohjaajana Ari Uusi Kartano, Mikkelin urheiluautoilijat. Renault Biosportilla lähdetään tavoittelemaan tänään maaliin pääsyä.
Varsinaiset isommat saavutukset heillä toivottavasti vielä edessä päin. Tavoitteena tänään nauttia hienosta kilpailusta ja ehjänä maaliin. Mikkelin SM-rallissa tavataan sitten sen seuraavan kerran, mutta ajetaan nyt ensin Jari-Pekka ralli kunniakkaasti läpi. Heillä yhteistyökumppaneina Autokilta, Siimet Oy ja Maakunnan Kone Oy. Seuraavana numerolla 48 Juuso Vormisto, Nilsian urheiluautoilijat ja kakkosohjaajana Janne Hötti, Ian Tukko Racing, Opel Astra GSI 16 venttiiliä alla. Numerolla 49 matkaan lähtee Henrik Salo, Oulun urheiluautoilijat ja samasta seurasta kakkoskuskina Henri Salo, BMW 125i-kupeella. Saavutuksissa useita kyläkisojen podiumsijoituksia. Ensimmäinen ralli 1982 ja lajissa mukana vuodesta 1979, jotenka juhlavuosi. Yhteistyö kumppanina muun muassa Tribonin Performance Lubric Auto, AJL Engineering ja tavoitteena lähtönumeroa pitää parantaa yli puolella. Numerolla 50 matkaan starttaa Jari Puntanen, kakkosohjaajana Tomi Puntanen, Ankasalmen urheiluautoilija Mitsubishi Lancer E5 alla heille. Yhtettyä kumppaneena Ankasalmen autohuolto, ne on murtoisten auto korjaamo ja konetyö Puntanen Oy. Numerolla 51 matkaa starttaa Pekka Karjalainen, kakkosohjaajana Aki Maaranen, molemmat Mikkelin urheiluautoilijoista Subaru Impreza TRX STI:llä. Yhteistyökumppaneena Etelä-Savon Hydraulikkakeskus, AP Ympäristöpalvelut, Otapro Oy, RT Nuohous, Selam Matik. Numerolla 53 matkaa starttaa Jari Kuikka, Kangasalan urheiluautoilijat ja kakkosohjaajana Tomi Ikonen Nilsiän urheiluautoilijat, Mitsubishi Lancer Evolution X. Numerolla 55 matkaa lähtee Juha Salminen, Lopen urheiluautoilijat, kakkoskuljettajana Mikko Laakso, Tervakosken urheiluautoilijat, Subaru Impreza VRX STI:llä. Yhteistyökumppaneina heillä HF Autohuolto Oy ja Avainasema Oy. Numerolla 56 matkaa starttaa Matti Latvala, Lapuan urheiluautoilijat, samasta seurasta kakkoskuski Toni Raiski, Subaru Impreza VRX STI. Ja tehoja muuten löytyy 320 hevosvoimaa. Saavutuksessa nelivetomiesten viides sija 2014 ja tavoitteena vauhdin nosto edelliseen kisaan verrattuna. Heidän kolmas kisa nyt Subarulla ja nelivetosella ikinä. Ja yhteistyökumppaneista mainittakoon Lapuan auton välitys, Etelä
Lähitapiola Etelä-Pohjanmaa, Ilkan tila, pp.tuoteteippa.com ja Veikonkone Lapua. Seuraavana numerolla 57, Timo Pulkkinen, Rally Drivers Team, ja samasta seurasta Lasse Miettinen kakkosohjaajana Subaru Impreza VRX STI:llä. Täällä on vielä Spect 2009 GRB. Numerolla 59 matkaan starttaa Kari Kytölä, Pohjois-Hämeen urheiluautoilija. Kakkosohjaajana Jorma Laakso, Hyvinkään urheiluautoilija. BMW M3 lähdetään tavoittelemaan palkintosijoja. Tässä kohtaa lienee hyvä myöskin kiittää kaikkia rallin yhteistyökumppaneita, jotka ovat mukana mahdollistamassa sitä, että tämä hieno tapahtuma tänäkin vuonna saadaan järjestettyä. Järjestävät Heinola UA haluaa kiittää yhteistyökumppaneista liikenne- ja sama Jari Pekka, Vesma Oy, Mega-auto, Oma katsastus Oy, Koulutuskeskus Salpaus ja Heinolan kaupunki. Ja totta kai myöskin monet pienyrittäjät Heinolasta ja lähialueelta ovat mukana tapahtumaan tukemassa, ja kiitos myöskin heille. Numerolla 60 matkaan starttaa Lasse Hirvijärvi, Etelä-Pohjanmaan urheiluautoilija. Kakkosohjaajan samasta seurasta Kari Rajala, BMW M3 liikkeelle. Matkaan lähtee Petri Reunanen, Paimion urheiluautoilijat, kakkosohjaajana Jari Kuusela, Raision urheiluautoilijat. BMW M3 lähdetään matkaan. Yhteistyökumppaneena Petri Reunanen Oy, kuljetus J. Kuusela Oy, Pekanto Oy, Lasin pojat, Jos palvelut, Lujakumi ja Rally Graphics. Numerolla 62 matkaan lähtee Jari-Pekka Lehtonen, Lahden urheiluautoilija, kakkosohjaajana samasta seurasta Timo E3, Opel Astra FGS 16 venttiiliä alla. Tavoitteena päästä maaliin ja totta kai luokka voitto yhteistyökumppaneina Prohuolto Ky ja Riihimäen Diesel. Ei ole kyllä dieselipaneella. Tämä on bensalehkeä. Numerolla 63 matkaan lähtee Juha Mertanen, Keski-Karjalan urheiluautoilija, kakkosohjaajana Toni Reijonen, Joensuun urheiluautoilija, BMW M3. Tavoitteena tänään yllätys maaliin pääsy, ja toivotaan että pari valikko sen myöskin enää saavuttaa. Yhteistyökumppanina muun muassa Hirvitarhan tila, Vaara-Karjalan osuuspankki, Kotiväki ja muut, jotka mahdollistavat sen, että Mertanen, Reijonen kilman ajoa pääsevät harrastamaan ja toteuttamaan. Numerolla 64 matkaan starttaa Pekka Ripatti MHJ Racing-tiimistä. Kakkosohjaajana Jani Pohkanen, Mikkelin urheiluautoilijasta, Toyota Corolla 1600 GT alla. Saavutuksissa senioribranssi muutaman vuoden takaa ja tavoitteena taistella hyvistä pisteistä sarjassa. Yhteistyökumppaneista mainittakoon Optikko Laitinen Mikkelistä sekä Etelä-Savon mainospiste Mikkelistä.
65. Starttaa Tero Tikkinen Mäntsälän moottorikerho. Kakkosohjaajana Peetu Iljamaa Hyvinkään urheiluautoilija. Volvo 242 alla. Yhteistyökumppaneissa Louhitaessa tämä Salon louhintapalvelu Oy ja Markus Paksaa. Ja tavoitteena parantaa pistetilannetta ja sehän onnistuu sillä, kun laitetaan se oikeanpuoleinen jalka sitten suoraksi ja pysytään poissa ojista. Numerolla 68 matkaan lähtee Kari Kukkanen, Saarijärven urheiluautoilijat, kakkosohjaajana Pekka Leppälä, Ankasalmen urheiluautoilijat, BMW M3 on alla heillä. Ja saavutuksesta mainitakoon, että muutamia ruukkuja on jostain kisoista tullut ja toinen kausi on parhaillaan menossa. Tavoitteena pitää vauhtia maaliin saakka. Ja yhteistyökumppaneissa mainittakoon kukkiseltä Oy, Rintajoukki Oy, Power, Rightline Oy, Stemma, Hinaus, Rantanen ja OP Pohjola. Seuraavana numerolla 69 matkaa starttaa Seppo Korhonen, Keski-Karjalan urheiluautoilijat ja kakkoskuski samasta seurasta Petri Kerkkänen, Honda Civic Type R:llä. Viime vuonna F-rallisarjan senioreissa toinen sija tuli heille ja tänään tavoitteena on ehjänä maaliin ja pytty mukaan. Kuulostaa hyvältä suunnitelmalta. Yhteistyökumppaneina Q8 Oils, Kivisampo Oy Kiteeltä ja korjaamo S. Korhonen. Seuraavana numerolla 70, Vesa Tikkinen, autourheilukerho Jämsän äijät ja samasta seurasta Henri Äyrä Väinen, kakkosohjaajana, BMW 325 IA. Ja heitä tukemassa Veikon kone Jyväskylä, palveleva kodinkoneliike, joka avataan marraskuussa Kelion kauppakeskuksessa. Numerolla 71 matkaa starttaa Jyrki Sorja Saari, Raision urheiluautoilijat ja kakkosohjaajana Jouko Suominen, Ynämäen urheiluautoilijat ja 131 Racing. Tavoitteena maalin pääsy yhteistyökumppaneissa kuljetus J. Kuusela, LVI Hämäläinen Oy Kasetien katsastus, RML Tekniikka ja Rally Graphics sekä Petri Reunanen Oy. Ja täytyy kyllä sanoa, että yksi hienompia tämän päivän autoja kyllä ainakin meikäläisen makuun on tämä biir. Numerolla 72 matkaan starttaa Pauli Junttila, Ivalan urheiluautoilijat ja samasta seurasta kakkosohjaaja Matti Ahola, BMW 325 IA. Matkan varrella ralleista on heillekin muutamia pyttyjä siunaantunut. Tänään tavoitteena välttää sähkötolppia ja yhteistyökumppanina autovaraossa P. Junttila. Thank you.
73 matkaa starttaa Lauri Suokas, autourheilukerho Jämsän äijän, kakkosohjaajana Jere Manno ja Haminan seudun urheiluautoilija. Toyota Starlettiin luotetaan tässä. Ja luotetaan niin paljon, että tavoitteeksi on asetettu maaliin pääsy yhteistyökumppanina Säiliö ja Teräsrakenne A. Luoto. Numerolla 74 matkaa starttaa Jorma Ekman, kakkosohjaajana Juha Manninen, molemmat laukaan moottorimiehistä. BMW M3 luotetaan tässäkin parissa. Saavutuksissa löytyy sitä sun tätä ja tänään tavoitteena ehjä suoritus maaliin pääsy. Yhteistyökumppanina Rengasliike Juha Poikonen. Numerolla 76 matkaa starttaa Ari Ripatti. Korjaan Antti Ripatti, Mäntyharjun moottorikerho. Kosohjaajana Petteri Soini, MVJ Racing Team ry, BMW 325 i. Kuulema jotain saavutuksiakin on, mutta eivät kerro tarkemmin tavoitteena tänään. Maaliin pääsy ja yhteistyökumppanina koriurakointi Ripatti Oy. Ja toiveissa on myöskin, että ettei nyt vaan sattuisi mitään. Pistetään tästäkin numero muistiin, että 76 katsellaan sitten tuolla 5-6 välissä, että tullaanko sieltä maalin reitiltä vaiko ei. Minä uskon, että tullaan. Ja vielä toivottavasti turvallisesti ja terveellisesti. 5 erikoiskoettahan autoilla edessä on ja reittien erikoiskokeiden pituudet vaihtelevat noin 10 kilometristä 15. Numerolla 77 matkaa starttaa Timo Puhakka Anjalan Kosken urheiluautoilijat ja samasta seurasta tulee myös kakkosohjaaja Ville Puhakka BMW 328 i. Seuraavana numerolla 78 Jarmo Kustonen, uudempaan autourheilijoista ja kakkosohjaajana Tarmo Puhakka Pohjan urheiluautoilijoista Volvo 242 alla. Ja tälle kuljettajalle parvelakolle kaikenlaista on sattunut alkaen vuodesta 68. Iloja, pettymyksiä, selviytymisiä, kaatoja ynnä muuta, mutta erityisesti ovat nauttineet rallin matkasta. Tänään tavoitteena ajan nautiskele maaliin ja tavata kavereita yhteistyökumppanina. Mainitaan juurikin kaverit. Ja jos ensi vuonna ajavat yhdenkin kisan, niin, tai Jarmo Mustonen ajaa yhdenkin kisan, niin on tällöin ollut autourheilussa mukana 7 eri vuosikymmenellä. Eli nyt löytyy kyllä sieltä kokpitista kokemusta. Numerolla 79 matkaa lähtee Timo Rossi, Historic Rally Club Finland. Ja kakkosohjaajana Jorma Ruuk, Vaasan seudun autosuunnistaja, Opel Astra GSI 16 venttiin. Tavoitteena tänään päästä maaliin hyvällä sijoituksella ja yhteistyökumppaneista mainitaan laitehuolto Timo Rossi Oy, lähetti Kytönen ja Kytösen taksi. Numerolla 80 matkaan starttaa Kari Virtanen, kakkosohjaajana Tiina Virtanen, molemmat Hyvinkään urheiluautoilijoista, BMW 325i. Numerolla 81 matkaan starttaa Mika Orvinski, Kuopion urheiluautoilijat, kakkosohjaajana Teemu Neuvonen, Uuraisten urheiluautoilija, BMW 125i Kupeella.
Yhteistyökumppanina Suomen koulutuspalvelu, ravintola Munkamies, sähkötyö Varjoranta, Procar Service, Norvire ja Transval Oy. Ja välillä on jotain saavutuksiakin kuulemma tullut. Tänään tavoitteena auto ehjänä maaliin ja kenties aamuksi kotiin. Saas nähdä Kuopio Uurainen. No kyllähän täältä periaatteessa ehtii aamuksikin kotiin, mutta eihän sitä tiedä, jos Heinola ja Heinolan yöelämä vie heidät mukanaan. Numerolla 82 matkalla lähtee tänään Asko Järvinen, Lammin urheiluautoilija, kakkosohjaajana Tuomas Jaakkola, Päijät-Hämeen urheiluautoilijoita. Toyota Starletkin luotetaan tässä parissa. Yhteistyökumppanit luottavat tähän parivaljakkoon yhteistyökumppanina muun muassa Paras Sähkö Oy, Paras Joen kirjapaino, Paras Joen autohuolto, ynnä muuta. Saavutuksista mainittakoon, että maalinkin ovat joskus päässeet ja tänään tavoitteena hyvä sijoitus ja maaliin pääsy. Numerolla 83 matkaa starttaa Harras Lindroos, autourheilukerho Jämsän äijät. Kakkosohjaajana Janne Pietikäinen, Kullan urheiluautoilija ry, Ford Escort RS2000 alla heille. Ja nyt on muuten taas kokemusta sitten siellä kokkilissa, nimittäin isä on vanhin seniori. Ja tavoitteena päästä maaliin ja kaikkia mahdollisia saavutuksia on tässä ehtinyt tulla 55 kisavuoden aikana. Yhteistyökumppaneita mainitaan meidän Tamer Diesel ja Euromaster. Matkaan starttaa Jorma Isotalo, Riihimäen urheiluautoilija ja kakkosohjaaja samasta seurasta Jouni Aalto, Ford Escort RS2000, niin ikään tässä parissa. Tavoitteena maaliin pääseminen on aina kivaa, toteaa Isotalo. Numerolla 85 matkaa starttaa Ville Puumala, Autoliitto Härmän osastosta ja kakkosohjaajana Matti Puumala samasta seurasta BMW M3:lla lähtee tämä pari matkaa. Numerolla 86 matkaa starttaa Kristian Nieminen, Toivakan autourheilukerhosta ja samasta seurasta Valtteri Nieminen kakkosohjaajana Toyota Starletilla liikkeelle tänään. Yhteistyökumppaneissa Sun Sauna Oy, Toivakan kunta, IS Rakennus Peltiin huoltokorjaamo AFH, Nieminen, Jomo Kantanen ja Rengasliike Haapa Halli. Numerolla 87 matkaa starttaa Matias Oksanen, Ankasaunan urheiluautoilijat ja samasta seurasta kakkosohjaaja Ari-Pekka Siekkinen, Ford Escort RS2000. Toteavat, että ralli on mukava harrastus ja niinhän se onkin. Tavoitteena rallisarjan mestaruus omassa luokassa ja maaliin pääsy. Ja saavutuksista mainitaan, että se on jo saavutus, kun ovat täällä tänään. Yhteistyökumppaneissa energiakoulut.fi, Jari-Pekka Liikenne, Asemat, Koneurakointi, M1, Ravintola Hantala, TMK, T-Sharing, luovajohtaja Ville Jalkanen, Metallipanlaapaja Hänninen. Numerolla
88 matkaan starttaa Eetu Kainulainen Lahden urheiluautoilijoista, samasta seurasta kakkosohjaaja Petri Kainulainen Toyota Starletilla liikkeelle tänään. Ja saavutuksessa mainitaan, että 2019 ajatuissa kaikissa ralleissa on päästy maaliin, joten siinähän tavoitetta myöskin tähän päivään. Tavoitteena hyvät sarjapisteet yhteistyökumppanina äiti ja toteavat myöskin, että kainulaiset, että ralli on kivaa. Numerolla 89 matkaan lähtee Matias Valkonen autoliitto Härmän osasto. Kakkosohjaajana samasta seurasta Markus Peltonen, BMW 325 Kiina. Yhteistyökumppanina Trans Härmä, Koorauta, Erkki Heimo, Expert Kauhava, Euromaster Viking Line, Kulman Renkaat, Kesto Palkki. Matkaan lähtee Sami Latvanen, Mikkelin urheiluautoilija. Kakkosohjaajana Jarmo Lahtinen, Mikkelin urheiluautoilijasta. Hänkin BMW 325 liikkeelle. Eivät löydä saavutuksestaan mitään erikoisemmin mainittavaa. Tavoitteena tänään ehjä kisa. Ja yhteistyön kumppanina muun muassa Maalari Hippu, Danne Teksti, toiminimi Sähkö Vesa, P. Latvanen, KY, Nurmelan Rahti, Idea Chip, kuljetus Votinen, kuljetus Sami Mäkinen, urakointi, VLX Lehto. Ja hyvää kisaa kilpakumppaneille toivottavat he. Numerolla 91 matkaa starttaa Jani Kuu, Mikkelin urheiluautoilija. Kakkosohjaajana Niko Kallio samasta seurasta. Volvo 240 luotetaan tässä vaiheessa. Yhteistyökumppanina Raskas Asennus Recycling Oy, Karpin kuljetus ja Nurmela Rahti. Numerolla 92 matkaa starttaa Esa Mykkänen, Lahden urheiluautoilija. Kakkosohjaajana Jussi Syväranta samasta seurasta. Ford Escort MK1 luotetaan. Yhteistyökumppanina Kumiapu, Säterä, Nosto ja kuljetus APV sekä Raskonen. Numerolla 93 matkaan lähtee Matti Rinne, Lappeenrannan urheiluautoilija. Kakkosohjaajana Risto Taipale, Kuumäen urheiluautoilija. Volvo 240 heillä alla. Muutamia kokaleita on tullut matkan varrella kerättyä. Totta kai tänään tavoitteena maaliin pääsy hyvällä sijoituksella koko tien leveydellä nopeasti ja näyttävästi. Se on kyllä totta, siinä tulee paremmat kuvat, kun vedetään oikein leveällä. Yhteistyö kumppaneena pyöritetty baari, Aspex Gear, Lappeenrannan rengaspalvelu, Saimaan autokatsastus ja automeikkaus Lippanen sekä Pirelli. Seuraavana numerolla 94 matkaan lähtee Jan Talso, Laukaan moottorimiehet. Kakkosohjaajana Jenna Talso samasta seurasta Citroen C2 PTS luotetaan tässä parissa. Saavutuksissa kuljettajana ei mitään mairittelevaa ulos ajoja sekä muutama OK pätkä aika. Tavoitteena luottaa ajaa maaliin ja jos jäisi pari ajamalla taakse. Varo vähän taas on mitä toivot, saattaa toiveissa vielä toteutua. Yhteistyökumppanana JTM Racing Simulator, SPK Workshop ja Viljospu. Numero
numerolla 95. Matkaa starttaa Juuso Jormala Tervakosken urheiluautoilijat ja kakkosohjaajana Pasi Törmän Liikkeen urheiluautoilijat. Toyota Scarlettilla liikkeen. Numerolla 96 matkan lähtee Tuomas Rikkar Espoon Motorsport Club ry:stä ja kakkosohjaajana Marko Selman Joensuun urheiluautoilija BMW 325. Tavoitteena tänään päästään maaliin ehjänä yhteistyökumppanina Osinkokunnan Oy, kuljetus Ristolainen Oy, Helsinki Motor Company ja Jower Oy. Seuraavana numerolla 97 Teemu Ylirantala Vuortanen urheiluautoilijat ja kakkosohjaaja samasta seurasta Asko Ylirantala Ford Fiesta L. Yhteistyökumppaneita K-huolto Toivola Arsmood Oy, IMH Osat, Alahuuden lasit, LS Paino, rakennustyö Paavola ja Hakkala Talot. Numerolla 98 matkaan lähtee Aki Väänänen, Ilsien urheiluautoilijat ja Kari Ustonen, Koillissavon urheiluautoilijat, sitten kakkosohjaajana Opel Astra FGS Allanheim. Saavutuksia ei ole, mutta tänäänhän tilanne voi muuttua. Tavoitteena maaliin pääsy, yhteistyö kumppanina Jussi Kover, Ituhit Racing, Sotkamo, Porakaivo Oy ja Pitake Group. Numerolla 99 matkaan lähtee Arto Pettiin, Kalkkisten urheiluautoilijat ja kakkosohjaaja samasta seurasta Tomi Heinänen, Ford Escort LXR S2000 alla. Lähtökohdat ralliin ovat hyvät, nimittäin ensimmäisen kerran on nukuttu rallia edeltävä yö kokonaan. Ja tavoite on asetettu kyllä hienosti numerolle 99. Tavoitteena on, ettei numero muutu numeroksi 66 rallin aikana. Yhteistyökumppanina JL Auton hoito, Lahden autolaisen keskus, Kiverion auto-osa ja kotikokki Simpasi. Numerolla 101 tänään lähtee liikkeelle Lasse Rajala, Vesa Motorsport ry, kakkosohjaajana Anni Peltola, Lahden urheiluautoilijat, Ford Escort RS2000 alla tänään. Ei mainittavia saavutuksia tähän mennessä ja tavoitteita ei ole asetettu, mutta ralli on kuulemma reteitä ja näin se on. Kumppanina Intrastar Oy, Tempotec Oy ja Maasento Karttunen Oy. Numerolla 102 matkaan lähtee Peeti Toivola, Tengerjoen urheiluautoilijan kakkosohjaajana samasta seurasta Jalmari Kumpunen, Opel Astra F GSI 16 venttiiliä heillä alla tänään. Ja tavoitteena on, että ajoin kun maalin näkis. Ja kyllä te näette, kyllä te näette. Saavutuksissa pari pyttyä ja pari ryttyäkin on tullut. Yhteistyökumppaneista mainittakoon Tomman Logistik Oy, Terästyö Kukkola, Maatila Matkailu Kukkunen, Rengasliiket Paussu, OPP ja Vesit, SM Autopalvelu. Numerolla 103 tänään matkaan lähtee Jaakko Lahtinen, Espoo Motor Sport Club ry:stä ja kakkosohjaajana Arttu Halinen samasta seurasta alla Ford Escort RS2000. Saavutukset ei ole tavoitteena saada saavutuksia. Kenties tänään, kenties tänään.
tänään liikkeelle Jarkko Koskema, Kalkkisten urheiluautoilija ja kakkosohjaajana Riku Nurmi, Tervakosken urheiluautoilija Ford Escort RS2000 heillä. Tavoitteet on laitettu korkealle, mutta sen yksityiskohtaisemmin niitä ei ole eritelty, mutta siltikin yhteistyökumppaneita on muun muassa Star Oy ja Vääksyn varaosa. Numerolla 100 matkaa tänään Rasmus Laaksonen, Lahden urheiluautoilijat ja samasta seurasta kakkosohjaaja Ari Pepin. Ford Escort RS2000, niin ikään heille. Ja saavutuksena mainitaan se, että ollaan ylipäätään täältä ja tavoitteena maaliin pääsy. Yllätys. Mutta minä uskon siihen, että maaliin tämäkin autokunta pääsee. 5 erikoiskoetta on kullakin autokunnalla tänään taivallettavanaan ja erikoistapaipaleet suhtuudeltaan noin 10 kilometristä noin 15. Jotenka kyllä vauhdikkaita kilometrejä edessä on runsaasti. Torille takaisin saavutaan noin 4:30 aikaa ensimmäistä autosta siitä eteenpäin ja palkintoja jaot sitten kilpailukeskuksessa illalla tuolla 7-8 aikoihin. Seuraavana numerolla 106 matkaan Tero Pellinen, Etelä-Pohjanmaan urheiluautoilija, kakkosohjaajana samasta seurasta Iikka Saari. BMW 325 tänään voittoa tavoittelee. Yhteistyökumppaneina erikoiskaluste A. Pellinen, Doorway, Seinäjoen rengaskeskus ja Tryntek. Numerolla 107 tänään liikkeelle Maria Teresa Puotari, Parkanon urheiluautoilija ja kakkoskuskina Olli Lahti, Nokian urheiluautoilija. Honda Civic Type R:llä liikkeelle. Tavoitteena maaliin pääsy ja Facebookista muuten löytyy kisakuulumisia nimellä Puotari Racing. Kannattaa käydä vilkaisemassa. Yhteistyökumppaneissa mainittakoon Velekset Saarinen Oy, Niin Auto Maalaamo, FV Invest, Oliver Oy, Vuotari Oy, Esa Tiilikka Oy ja Päivi Kultanen. Numerolla 108 liikkeelle Markus Lehtonen, Heinolan urheiluautoilijat, kakkoskuskina niin ikään Heinolan urheiluautoilijasta Petteri Ikonen. BMW 325i:llä ja tässähän on yksi voittopari ehdokas tänään tietenkin. Yhteistyökumppaneissa mainittakoon Hemi Motors, Hannun kone, Heinolan auto Purkkaamo, koneurakointi Lehtonen ja P. Ikonen. Ja miten se on muuten, että Heinolan UAN kaverit lähdössä matkaa eikä yhtään aplodeja tullut sieltä yleisöltäkään? No niin, korjattiinhan tämäkin sen. Ja seuraavalle parille voi kans aplodeerata oikein kunnolla, nimittäin Heinolan urheiluautoilijoista Mikko Pajari ja kakkosohjaajana Pertti Pajari numerolla 109 liikkeelle Volvo 240. Tavoitteeksi on asetettu maaliin pääsy yhteistyökumppanilla Lahden autolaisen keskus Pater Racing autohuolto Kariste. Ja kyseessä heille ensimmäinen ralli takavetoisella. Ja hyvin se varmasti menee takavetoisella, niin epäilemättä. Numerolla 110 matkaan Joonas Rantanen,
Hausjärven urheiluautoilijat, kakkosohjaajana Henri Jääskeläinen, Opel urheiluautoilijat, BMW 328 Iillä näin liikkeelle tänään. Saavutuksessa Kalppin rallin 2015 B-junioreiden yleiskilpailu voittoa F-rallisarjassa 2016 A-junioreissa loppupisteessä neljäs. Ja mukavaa joulun odotusta ja lumen odotusta kertovat he yhteistyökumppaneissa on HF Autohuolto Oy, Tehtäkadun Autohuolto Oy, hinauspalvelu Seiti, rakennustyö E. Pironen, Rikus, Ville ja Raika Paja. Tavoitteet on asetettu siten, että normikko pitäisi vielä leikata tänä syksynä. Hyvä Rantanen Jääskeläinen, että muistutitte. Numerolla 111 liikkeelle Tomi Huttunen, Lahden urheiluautoilija. Kakkosohjaajana Janne Koskinen, Hämeenkyrön urheiluautoilija. Honda Civic Type R:llä. Hyviä sarjasijoituksia on tullut edellisessä vuosilta. Tavoitteena maaliin pääsy yhteistyökumppaneena Lasa, autokorjaamo Pamex, EKS Puhdistus, mainospalvelu Huuto ja Alho Servia. Numerolla 113 Aki Suni, Oriveden seudun urheiluautoilijat ja kakkosohjaajana Matti Leppäkorpi, Kyrön seudun urheiluautoilijoista. Ford Escort RS 2000 auto palla tänään. Yhteistyökumppanina kuljetus TVT Hellroos, Design Rajaton, Harri B. Ja saavutuksessa sekalaisista vuosien varrelta. Tavoitteena pitää kivaa, hauskaa ja mukavaa. No ainakin nämä reitit ovat sen muotoiset, että kyllä siellä pitäisi mukavaa olla, kunhan pysyy ojasta pois. Numerolla 114 tänään liikkeelle Antti Tonteri, Joutsasen urheiluautoilija. Ja kakkoskuskina Pertti Kousa, Heinolan se urheiluautoilija. Volkswagen Golf GTI:llä liikkeelle. Kovin ovat kuulemma saavutukset karttaneet tähän asti, mutta miten käy tänään? Tavoitteena pellit ja tekniikka ehjänä päästä ruutulipulle. Numerolla 115 Antero Uimonen, Joensuun urheiluautoilijat, kakkosohjaajana Ari Uimonen, Kontiolahden seudun autoureiluseura. Opel Astra FGS 16 Ventti. Yhteistyökumppanina heillä Pohjolan rengas. Numerolla 116 lähtee tänään kohti tavoitetta Niko Jousi, Mäntyharjun moottorikerho ja samasta seurasta kakkosohjaaja Jere Ykkinen. Volvo 240 heillä autona alla. Saavutuksissa hyviä kilometrejä, tavoitteena parempia kilometrejä. Yhteistyökumppaneina Louhitaset Oy, kuljetusliike Patona Oy, AJ Maanrakennus Oy ja Elkyhtiöt Oy. Numerolla 117 lähtee tänään liikkeelle Albert Lindlöf, Jyväskylän urheiluautoilija ja kakkosohjaajana Toni Haatainen, Korpilahden urheiluautoilija, moottorikerho ry, Nissan Almera GTI.
heillä yhteistyökumppanina Artisti maksaa saavutuksessa kerrotaan, että kaksi kilpailua ovat ajaneet. Ei ole kuulemma tullut pyttyjä, mutta toisaalta ei myöskään ryttyjä. Tavoitteena voittaa traileri arvonnasta. Pidetään peukkuja, pidetään peukkuja. Numerolla 118, Hiivistuneen urheiluautoilijoista Jari Korjaan Jani Puikkonen ja kakkosohjelma Aapo Tolmunen. Toyota Starlet 1200 heillä autona alla. Kaksi työpailua ajettuna ja molemmissa ovat maaliin pääseet ja maaliin pääsy. Ja ehdellä ruutulipulle se on tänäänkin tavoitteena. Tyrhaka Oy heillä sponsorina. Numerolla 119 liikkeen pienikäinen Lappilahden avuntourheilijat ja kakkosohjaajana Ville Karjalainen Jyväskylän urheiluautoilijat. Autona tänään heillä Opel Adam R2. Saavutuksissa satunnaisia pyttyjä, tavoitteena illalla jumppa saliin ja yhteistyökumppanina pienikäisen korjaamo. Nauhat kireelle ja tseppiä. Matti Rikkinen, Lappeenranta Rally Team. Toyota Jariksella tänään voittoa tavoittelemaan. Kyllä, luokka voitto tänään tavoitteena saavutuksessa 2018 Rally Nuorten S-pronssi. Yhteistyökumppaneissa Utin rakennus 123 Tuuli Lasin pikajako, Kymen Hormihuolto Oy ja Homex Oy. Numerolla 124 liikkeelle Toni Herranen, Karhukopla Racing Team ja kakkosohjaajana Kimmo Pahkala, Petäjäveden urheiluautoilija. Ford
Fiesta 1.6 liikkeelle tänään. Saavutuksessa SM Riihimäki 2, SM Oili Jalonen Pitonen, Lahti Historian Graalin nuorten luokan 2. Tavoitteena lisää kilometrejä ja maaliin pääsy. Kyseessä muuten Flying Fin Academy kuljettaja. Yhteistyökumppaneissa mainittakoon Rehtiauto, Kent Milwaukee katsastusteam, Mobi Matic. Numerolla 125 tänään liikkeelle Leevi Lassila Kauhavan urheiluautoilija ja kakkosohjaajana Kari Luoma Etelä-Pohjanmaan UA. Citroen C2 VTS:llä luottopelillä liikkeelle. Numerolla 126 Tommi Heino Kokemäen FK Kerho ry:stä ja kakkosohjaajana Lauri Leppänen Lahden urheiluautoja Ford Focuksella liikkeelle. Heillä yhteistyökumppanen autohuolto Kannisto, Huittisten Sammutin huolto, pikajako, Kivi Nyytty. Ja tässä kohtaa lienee järjestävän organisaation puolesta kiitellä myöskin Rallin yhteistyökumppaneita, jotka mahdollistavat sen, että tämän hienon tapahtuman tänäkin vuonna pystymme järjestämään. Liikennään sama Jari-Pekka Investman Oy, Mega Auto, Omaton katsastus Oy, Puolustuskeskus Salpaus sekä Heinolan kaupunki sekä lisäksi monet pienyrittäjät sekä Heinolasta että lähialueelta. Numerolla 127 matkaan Henri Kovanen, Valkealan urheiluautoilijat kakkosohjaajana Mika Kovanen samasta seurasta. BMW 316 Compact on heillä alla tänään. Kyseessä heille eka kilpailu, tavoitteena näin ollen maltillinen maaliin pääsy. Yhteistyökumppanina Mäkelä Service Keltakangas. Numerolla 128 Timo Karhinen, Keski-Karjalan urheiluautoilijat, kakkosohjaajana Mika Luukka, Lappeenrannan urheiluautoilijat. Honda Civicillä liikkeelle tänään. Heille viime vuonna hyviä sijoituksia Junno SM puolella, tänään tavoitteena autoaiheena maaliin ja mielellään vielä hyvällä sijoituksella. Yhteistyökumppaneina Parikkalan Väri, automestarit Särki Salmen Rengas, Uukuniemen Metalli, Lahtela Highland Special Color. Numerolla 129 starttaa Timo Kangastie, Järviseudun urheiluautoilijat ja Timo Kaukonen, Heinolan urheiluautoilijat Ford Focuksella. Täällä on varmaan autossa lämmin tunnelma tänään. No, siellähän on savusauna Timo puikoissa ja kartan lukijana sauna Timo. Ja harvalla nyt on nimittäin ehkä kovimmat meriitit siellä autossa tällä hetkellä. Siellä on nimittäin moninkertainen maailman mestari karttaa lukemassa. Tavoitteena tänään saunoa ja ajaa maaliin. Ja pojathan muuten sauno tuossa ennen kisaa. Ja yhteistyökumppaneina muun muassa Westmac ja Sauna Maailma. Ja veikkaanpa, mitä Antti veikkaat, että kun Timo pääsevät tänään maaliin, niin mitä meinaavat tehdä, kun haluavat ensin tietysti pokalit ottaneet? Siellä taitaa olla kiuas kuumana ikkunahuurteista päätellen jo autossakin. Kyllä. Sitten tuosta torin WC-tiloista on löytynyt tämmöinen käsilaukku, missä on kaiken näköisiä kortteja ja sukunimellä Lehmusvuori voisi ehkäpä käydä noutamassa tämän tuosta Hermannin torin myynnittä. Hermannin torin myynti on vielä puolisen tuntia auki. No niin, ja sitten takaisin kuumaan kisaan, eli 130 numerolla lähtee Saku Tiainen, Valkealan urheiluautoilijat, ja samasta seurasta kakkosohjaajana Jenna Palohalme, Citroen C2 VTS:llä liikkeelle tänään. Saavutuksista mainittakoon muutamia hyviä sijoituksia. Tänään tavoitteena ainoastaan maaliin pääsy. Yhteistyökumppanina tämänkin
kilpailun yhteistyökumppanin koulutuskeskus. Salpaus. Seuraavana numerolla 131 Jarkko Lintunen, Joensuun urheiluautoilijat, ja kakkoskuskina Henna Veem samasta seurasta. Citroen Xara VTS:llä liikkeelle tänään. Rallia ja vuodesta 2019 ensimmäinen Sora-kisa heille tavoitteena, tiellä pysyminen. Ja Joen konehaalaus on heillä yhteistyökumppanina. Seuraavana numerolla 132 Eetu Suokas, autourheilukerho Jämsän äijät, ja samasta seurasta Ville Suokas kakkosohjaajana. Volkswagen Polo 1.4 tänään matkaa. Ja tavoitteena maaliin pääsy, tottahan toki yhteistyökumppaneena säiliö- ja teräsrakenne A Luoto Oy Point S Jyväskylä. Ja se on enää kymmenkunta autoa, mitä matkaan lähetetään. Sen jälkeen kaikki autokunnat ovat reittille startanneet. Ja siellä ensimmäisillä pikiksillä alkaa jo olla täysi tohina päällä. Tottahan toki 5 erikoiskoetta autoilla tänään taivallettavana, ennen kuin sitten maali koittaa. Takaisin Heinolan torin suuntaan palaillaan tämän tuolla vartijavaille 5-5 aikoihin. Silloin ensimmäiset autot tänne saapuvat ja palkintojen jako kilpailukeskuksessa. Tuolla koulutuskeskus Salpauksessa 7-8 aikoihin. Numerolla 133 liikkeelle Anniina Noso, Lopen urheiluautoilijat, ja kakkosohjaajana Tero Salminen. Samasta seurasta Volkswagen Golf 4:lla lähdetään liikkeelle. Seuraavana numerolla 134 matkaan Janne Koskema, Kalkkisten urheiluautoilijat, kakkoskuskina Sami Rautiainen, Päijät-Hämeen urheiluautoilijat. Renault Clio 1.6 tänään alla. Heillä yhteistyökumppanina Infrastar, Väksyn varaosa sekä M. Kananen. Numerolla 135 matkaan Roope Suomalainen, Valkealan urheiluautoilija, ja samasta seurasta kakkosohjaaja Nuutti Rasi, Suzuki Swift GTI. Heillä yhteistyökumppanina muun muassa kuljetusturi Oy, Kilen autokorjaamo sekä Koneko. Seuraavana numerolla 136 matkaan lähtee Pasi Laaksomaa, Päijät-Hämeen urheiluautoilijat, ja kakkoskuskina Susanna Laaksomaa, Päijät-Hämeen autourheiluista niin ikään. Volkswagen Polo 1.4. Yhteistyökumppaneista mainittakoon Avella Gloucester Darastar Oy. Numerolla 137 matkaan Eero Korte-Lahti, Vesa Motorsport on seura, ja kakkosohjaajana Elisa Mälkönen, Lammin urheiluautoilijat, autona Sunbeam Avenger 1600 GT. Yhteistyökumppanina paras kehittiö Hämeen Moreenin jalostin Oy. Numero 138 matkaan Juhani Lehtinen, History Driving Club Finland, ja kakkoskuskina Petra Lehtinen, Uudenmaan autourheilijat. Ford Escort 1600 heillä autona tänään. Thank you.
9. Aiva Pakarinen, Heinolan urheiluautoilija ja kakkosohjaajana Pertti Lotsari, Heinolan urheiluautoilija. Autona legendaarinen Lada 1600. Ja hienoja on saavutuksia. Keravan rallissa tänä vuonna 2019 luokkavoitto. Ei kerrota, ettei ollut muita osallistujia, mutta luokkavoitto on aina luokkavoitto. Tänä vuonna myöskin Lahti EM Historic Rallyn luokka 3. Ja tänään tavoitteena maaliin pääsy. Ja kyllähän Heinolan urheiluautoilijat isaa pienet aplodit aina ansaitsee. Kyllä, ehdottomasti vähän isommatkin. Ja on se auto kaunis. Kyllä se on kaunis. Herranen aika, tuo design, tuo muotoilu. Numerolla 140 matkaan Esa Vuorio, Vääksyn urheiluautoilija, ja kartturina Arto Lampinen samasta seurasta, Ford Escort RS2 kuvatika heillä alla. Tänään tavoitteena maaliin pääsy ja yhteistyökumppanina K-Market Lampinen. Seuraavana numerolla 101 matkaan Mervi Koivisto, Heinolan urheiluautoilija. Kakkosohjaajana Teemu Koivisto, Heinolan urheiluautoilija. Mercedes-Benz 280 CE. Tavoitteena tänään ehjänä maaliin ja hienoista saavutuksista mainitaan ja korostetaan erityisesti sitä, että kuskien vaihto on tehty. Ja ensimmäinen kerta rallikuskina tänään Mervillä, jotenka ei muuta kuin hanaa. Kyllä se taittuu. Yhteistyökumppaneena kiinteistövuokraussa Vilko Oy. Lahdessa tuontiautot Euroopasta www.teemukoivisto.com. Heillä on auto Purkamo Oy, Afrikan vientiautojen osto. Ja viimeisenä, vaan ei vähäisimpänä, tänään kisaajista liikkeelle numerolla 143 Matti J. Tarvainen, Orimattilan urheiluautoilijat, ja kakkosohjaajana Jukka Aromaa, Historic Rally Club Finland, Mitsubishi Galant VR4 heillä alla. Ja kyllä siellä on jälleen sitten kokemusta pöntössä niin sanotusti. Vaihtelevia saavutuksia on vuosien aikana tullut. Ajettu kilpaa 57 vuotta. Tavoitteena tänään saada EJA-kilpailu suoritus. Yhteistyökumppaneina kiinteistö Kane, Kymen betonileikkausavain asema, Assa Abloy ja Agados Trailerit. Taas näin on saatu kaikki autot lähetettyä matkaan. Viimeisenä siis numero 143 ja takaisin Heinolan torille. Autot palailevat tänään tuolla 4:30 välissä tasaisena, letkana ja virtana. Ja sitten katsotaan, että kuka on nyt saanut auton kuinkakin ehjänä maaliin ajettua ja missä vauhdissa. Palkintojen jakoja kilpailukeskuksessa, koulutuskeskussalpauksessa tänään sitten 7-8 aikoihin. Erittäin hyvää lauantain jatkoa nyt sitten ja tavataan tuolla 5 aikoihin, kun saadaan autoja maaliin.